Joku tahtoo lahjaksi koiran, joku kokonaisen asunnon. Talviukan postitoimisto Chalmassa toimii täyttä vauhtia ja vastaanottaa kirjeitä joka päivä. Karjalan pakkasukko puolestaan odottaa vieraitaan omassa residenssissaan. Здравствуйте, здравствуйте, гости мои, проходите. Retken Nastjalle ja hänen sukulaisilleen vetää Karjalan pakkasukon lapsenlapsi Lumikki. Hän näyttää valkoparran residenssin, jonka interiöörin kaikki elementit kuvaavat kotiseudun perinteitä, elämäntapoja ja luontoa. Мы сюда приехали с коллективом на конкурс. Ryhmämme saapui tänne kilpailuun. Tänään on vapaa päivä ja äitini toi minut tänne. Haluan sanoa paljon kiitoksia hänelle tästä, koska kaikki miellytti minua. Tuntuu siltä, että koitti uusi vuosi ja on aika hankkia uuden vuoden kuusi. Talviukolla uuden vuoden kuusi on jo paikalla. Hän puuhailee työhuoneessaan aamusta iltaan. Kirjeitä saapuu lakkaamatta niin lapsilta kuin aikuisiltakin. Дети обычно просят животных. Lapset tavallisesti pyytävät lemmikkejä, erilaisia nukkeja, muun muassa hämähäkkimiehiä. Aikuiset toivovat asuntoja, turkkeja tai mennä naimisiin. Tietenkin yritän täyttää jokaisen toivomuksen. Esimerkiksi Lumikin viime vuoden haave ja toivomus toteutuivat. Hän pyysi oman palatsin ja nyt se on melkein valmis. Paikallisten tonttien suorittamat sisustustyöt ovat jo loppusuoralla. Tällä hetkellä valmisteilla on joki, joka tulee virtaamaan tähän tilaan. Satu muuttuu todeksi. Kolmiulotteinen näyttely kuuluisine ja karjalaisine muistomerkkeineen. Se avataan asiakkaille jo tänä lauantaina 14. joulukuuta Talviukon syntymäpäivänä. Tähän asti Karjalan pakkasukko ottaa vieraitaan vastaan omassa kotitalossaan. Vieraille Pietarista Talviukko lupasi pikaista lunta. Silloin saa kokea koiravaljakon vauhdin haskiretkellä paikallisessa maisemissa. Se on Karjalan valkoparran tarjoama mainio eksotiikka. Niin puuhattiin täällä. Viime vuonna opiskelijat Afrikasta. Viiden vuoden aikana residenssissä kävi kymmeniä tuhansia matkailijoita. Haskit odottavat kärsimättömästi uutta kautta. Ne odottavat mielettömästi lunta. Jo aivan pian Talviukko avaa virallisesti korjavaljakkoajelun. Riitno Rugeev, Lyubov Trofimova, Igor Erikovski, viestit Karjala Präsen piiristä.